Joo, kylläpä mersut kiiltää nyt. On pesty ja puunattu. Eihän ne suklaatis muuttuna, mutta kuitenkin niin. Sen verran saa viikonloppuna aikaa. Tänään on totuuden hetki, tästä loppuu leema. Tuli tuossa äkkiä. Tuolla minä lähden töihin nyt. Pakkasta 4,5 astetta. Ei mukava. Semmosta se on. Pannaan hyrskyttä. Noin se lähti. Penssokia, kun diesel ihan puoli tankki. On rahoissa. Joo, tosiaan äkkiä tuossa tuli tuo leeman loppuminen tuossakin Mersussa. Eli tuo 2.11 niin pitäisi tänään katastaa. No miksi minä tällaisten lähden? No kun on tuossa vähän semmoista kaluston puljasta. Kaikilla tarvetta kaikenlaiselle kalustolle, niin no minä varasin sille ajan tänään katastuksessa ja emäntä käyttää sen katastuksessa ja sitten sekä aaton vaihtamassa ja tämä on vähän aina tämmöstä joskus. Naaroin vaan, että entä jos se menee ajokieltoon, niin sitten et pääse töihin etkä minnekään. Mä katson, että muutetaan sitten suunnitelmaa sen mukaan. No nyt pitää töihin lähteä ja ei siinä sen kummosempaa. Mä katsellaanpa tuossa, kun aika on. Että onko leemoa vai eikö ole, vai onko ajokieltoa vai onko pitkä vikalista. No vikalistahan siihen tullut, siitähän nyt epäilystä ei ole. Mutta papereissa mitä merkintöjä oli vikoja edelliskatastuksesta, niin ne on nyt vihdoin ja viimein korjattu. Nekin pitäisi kuukauden sisässä korjata, mutta vuosi mennöö äkkiä. Kaikki mennöö äkkiä. Käytän näkkiä, niin tullee tosi äkkiä. Nyt katsotaan miten se menee. Onhan siellä väliä jossain. Sehän nyt on selvä. Mersu mennöö niveliä vuosittain. No ei nyt vuosittain, vaan 2 vuosittain melkein. Niin. Riuhtokaa siellä, niin näkyy, että mitä sinne vaihdetaan. Ja no, katsotaan. Ei mennä nyt kehuun. No niin se on. Mersu pitää katastaa. Siellä se oottelilla lähö hetki. Ai että, on se hieno. Se on muuten ollut 10 vuotta tuo Aatomäellä. Ja pitää sanoa, että onhan se hyvä Mersu ollut. Meidän ensimmäinen Mersu. Siitä se Mersu-hulluus lähti. Emäntä sanoi silloin, että ei osteta Mersua, mutta niin me ostettiin ja nyt tuntuu, että ei me muuta ostetakaan kuin Mersu. Niin se maailma muuttuu. Ois se hullu, jos olisi Toyota ostanut. Toyota hulluus olisi iskenä. Vaan ei onneksi mennyt niin pitkälle mielenterveysongelmat vielä. No nyt töihin. Joo, no Mersupa on katastettu. Eipä sitä näe. Ajokielto taas tuli. No ei, ajuussa se on. Kehuja on suona, että noin niin paljon ajettu aatoja. Niin vähän vikoja. Eli leemo ei tullut, vikoja on. Katsotaan, mulla on osat jo tuossa valmiina. Tuohon muuten askartelin moottorin muovit eka kerran tuo LS:n paikalle. Kyllähän se ehtii näyttää niinku Mersulta. Ne on ollut tuolla peräkontissa. Niin kauan kuin tämä on ollut meillä, mutta nyt ne on paikalla. Hihnakaan ei ole mennyt poikki. Sekin on ihan positiivinen asia. No perkele. No joo, siinä pois osia. Moottoonetista kävi ihan. On siellä merkki ossa. Flame from Branderia ja. Katsotaan mitä siinä on vikoa. Raajetangon piät molemmilla puolilla. Sököt. Otin kerran niin vähän parempaa ossoa, en ihan halavinta. Mikä mulle on tullut? Painetta pankkitilille sen verran.
Raaski otto. Tuolla tyhjä. Lemförder. Ja sitten TRV. Siellähän on koiran luut molemmilla puolilla. Nuokin otin vähän parempaa. En halavin. Mikä mua vai? Mitä muuta? Ei muuta. Tullut muutteli karas tuolta. Eli ei tullut hirmu kalliis kuitenkaan. Mitä niin 150, olisiko mennyt? Se on semmoista. Joo, nostin tämmöstä talliin nämä jemmaja. Ja. Ruvettiin joku päivä askartelemaan. Eli aika hyvinhän se meni loppujen lopussa. Ja kehottihan se sitten renkaita vaihtamaan kanssa. 2 vai oliko siinä 3 vähän huonompaa renkasta. No siihen pitää renkaat ostaa. Ja vähän ajattelin, jos mä nyt ite näppäin osat vaihtoja. Käätä sitten siinä samalla, niin. Ohjauskulmat sieltäs, kun piellehän ne tahtoo vähän mennä, kun rajittaanko ja päätä vaihtelua. Niin voisi ne laitatte kuntoon. Niin ei syöpy sitten uudet renkkaat heti paskas. Kyllä teillä linnut lailla. Ai, kevät se on koettana. Joo, mutta rassataan Merisuosta, kun Merisu on tässä pihassa. Ehkä viikonloppuna. Ja renkaat ottaa jostain halvinta mitä löytyy. Ja. Linnuillakin on kujertelupuuhat menossa. Tuon kun silmät laittaa Sirille ja Kaakkoon kattoon, niin ihan näyttää niinku hyvältä, mutta ei se oo oikeesti. Silmän lumetta. Vaan katsellaan Merisu kuntoon tuossa, kun sen aika tosiaan on. Kuukausi sitä on aikaa korjata. Ja. On sen verran tämä reissas kuitenkin niin, että hiukset revin piästä. No ei, vaimo leikkasi. Kesätukka. Mutta eipä siinä. Pahan kanava tillaakse ja katsellaan Merisu-hommia, kun tuossa sen aika on. Ja Merisu-vilimiä varmasti riittää, kun Merisut on tuommoisia, mitä ne nyt on vähän. Joo, palauttaa. Näin kuin hää.